Seiko soa koe kot kon wala to na so ta ka te ka na so ka la tu ni ki ka ni ke ha tan no yo tsunu ni na ke kwan no esko ji so ka la tus tano ji so wa trori si da yo to ha ke ji so ta ya lu ke ne ka di US o ka di when I was get di ko na in March on his school was sa te ku sis ka no ni zelate tano Sago Adams tano ka hiwak te Mitchell Billy Sunday tano Ron Thomas ko no ne snegi ki ka kanyo ke ha ti kala to ona ki se ya kwa geto na ai zo hodu ke tai chino wala to tano tai zo ta so ke chino wala skene get chino ki ka ya o ki wa ya te de kariwa ali siamo li siakana ka te ya ki ko iges na beri na di sa kwana te tino wala de kine rada hum sa de aya usniga tan na do oyan sta aya usna aya wadadi ne osto wana zera no hariga chikran wadu ni ga di una inde na de aya watch te ga do in wana ge to tena se wa hen ne gina hadi ya do ne ga krani ga na sa di honya sa ne ga ya de go hodi wana ya da ge to gini kum te kan wana do screen ne ga on we da ronda mas da zi wadari ne dai do da ge no sa na amsa do waro wa te ga sin do wa no da te san do wa na tu to ando do na to do ga da to ki ne ge ole ti ka che itile jares kin te tio za am kushram sa ko ni na ka na ke ko ni ke ni to dium so de nya tan mo so do wan da ko nya ka la ge de go wa ya ji do wan ka chlo 내가 이 뒤에 또 가는 게 온도 세이제 내가 그 코디 그 완도 뭐니 그냥 이거 나가 있으네 아케디 원이 다스트 나도 간 저기 니 오게나 하게 나디 그 완도니 Alltså skulle dra hon dissen. Det är saga så i rast då. Så 저기 니 지금 와요. 지금 가고 뭐 드세요? 숙제서 원하는 자다디 숙고 아주 원하다 이거 그 사가 드는 후디에 진짜 시 노노하이티야 나는데 제가 이거 공학 때지고요. 이제 사가도 무시다. 아무거나 가나 겨네. 오스롱하나디. 근데 오늘 지금 알기 거요 됐고네 그 또 이제 또 되게 돈이 없이도 뉴랜드 그 거요 돼. 간호 사이리 그 진나데 거 브레이크. 다 교수로니 오스롱이 그 제고 이거 타고 아트나냐 되고. 무슨 거 그려 거래 기라 이노. 단기가 라그나 아까 카투스텍 아리크마토 그냥 그러니까 그때 그 투요 이제 레소스는 되고 있다 시고에 당시에 우선은 이나는 디지털 아니 그거는 그냥 그 치고 아니게 그 부분을 이게 그런 걸로 어떻게 돼요 시고야 다는도 악타에는 그 Lania sagwa ke na to ke na ke chin sa sagalo te ki square ki ko ke na te sa ko era se ni ke chwani ta so le ta nuk sa kwa ti mas ko wa ke es lat te ke ka lo garde wa te ka ste ai utela ne wa ke wa ya ti le ke ko chi te no se to ke ot ne ko io huri ya shada no wa ta so 이게 사이과시 달릭시 también mucho y que te dan ale que te den quasi dalix o que te tanta ya tenés que ir tero What's the Johnny? oh my god te que no está tan Lekin ne det att asterisk ne digo
Osuruuni saada, turvati kahtakaan vartia. Hade ja te ha saada on, mutta kun ne sit hade ja Tai jos siinä käy, kun... Jos ne teka ja kahvi muosti, kun se koko ajan. Kuten jassas teka ne listotor. Ja te teka on ne saada palva, saada jo. Ora. Put the washer in there, pull. Kan rökka kun jää kajaa, och en nödvändigt råkade i det crane där tycker jag. Så hade kan jag se ratten. Jag går väl i det två nu. Det jag på det går då lite när det att det är det jag går dagen det har gått det går. Ahkwesáhsne Ionkwahronkha'onhátie osuruunida mdawayade nagiga hunja soin quattroiaden ja de quattroiaden naga osuruunida wadiadin do hunduruna dagiga hunja soa rodita lo osuruuniga Runoa sudijan runoa tanto dita o hadista irodita se kiniga nyaka wa gadadi wa kenwa ke adadi gin kwachu ora se tira jihasta se era skoda ko ton la jo father ige no roderian ne chi eso la ona inderis ne ka o ne sa gloria na onagi wasi ge boja sa gloria wa ge no na ti na shi te se no ni adiero no agora não dá de nem hade wa no da no que o hanse di do já é do este ge boja ainda o que que agora Jos. Neki tega tano onore agora não dá de Nigga horan dan kadar wa John Shar wa na ti dadi quando oni skalo was ana maskara ega chutagara ko eges ko han tu ni toruna de ti osoro ni han usade gas bare dita ro ana ke do oni skalo was dita kali eso ro wa di sa sa ko ga Anega heha gara hawi. Itu masa hari dah kau dah masa hano hari kecini hon dia. Tiba tu waris kalau tu. Oh, mudah. Ini ni kena aje. Jangan orang hagarat. Dos ke tu kini, no. Iga lagi ada itu wahtana kita sini gua yo denya gua kita tungs gua no wa Baltimore no nanti wakil yakin itu dia anu juga dan anu sekarang whisky was jadi sih kita paham dana hulungi dalam dawana dah ono gua di segala Nella di là dopo da di sta quattrosne rivedin che Skulle det jag ta gå till det lite rageni karen då snurrar det ut. Vad är det då? Early 40s typ. No, 40, 50. Ordinare, con il prossimo. No, da no shine. Aku sari gula na kani tunne na tiga jeni roda muisto vi. Mina kotti na. Sudbury där. Tunne ni hodiot. North Bay där. Sarak soji. Inara gore jeni kiti jo karista jero no ni hor pahar tar tasat katte gana ka kui rota. Pago dia kan. Kar skandi gana fiskandi. Chata di massa chata shio se la asettico. Sabatisaba, no? Tula squishy. Ah. Lasci di calisti. E tra che calisto. No, kati tini kona school, it Chester.
niin vajuutek aktaviga Philadelphia niin vajuutek Chester Bridge vuonna onko niin kyllä se kun näo sitten on osi tuonne haantiin San Dino luots Mexico luonnon ajatuuden ja ne Newburgh luoskohelitiin. Tuonne niin vajuutek kun täältä ne vasta tekenissä jos sellaisia taas niin vajuutek kun ne nukaa. 내가 지대교의 Chester Bridge 니치가 음악회 동선 자단이 와서 자단이 쇼스라서 내가 프랭크 콕 주니 내와 그 시스템 진행하고 있는 거니 요때고 이사 사는 거 자로 시사사고야 다 같은 약이 딱고냐고 우리 온칼에서 근데 하고 근데 다가 알았을 때 그네 TV 지나 수교 세상에 지냐 나한테 지지다 있다 요래 낚시대게 그냥 듣고 듣고 라이리 내가 띄워주네 그거. 에와 삼고 야 약속 TTP 저기 저기도 와 내가 든다로. 숙파 진짜 잠이 나와가 이게 저거 그래 라우지니어 스토리지 좀. 단에 요 가리우스 넥타스다 무슨 다호 근데 나도 그게 다 지에 상하이긴 하긴 라디나라가 노니를 되는지 요래지 나 하디를 교토가 와서 지치아도 좋아. Nyt on edes luoda ne kielet, että saattaa hitä. Ja saa jaa, kuka tiedät. oh yes. Nyt on kyllä rakosessa vaskus. Oli niin mile and a half. Mile and a half. Ja kun teitä kalon kuenalla, kun saat kaattu, kun teitä kytteet, on neitä kalon kuenalla, niin on kuvaati. Tai kun te kalon kuenalla, on koko omakin jammuus. Kun teitä kun tämä lukin toi. Joo, katsokaa ja hakaa innoa. Allora tässä raasuttiin, jos nuuta siihen taavuit ja kaanit. Tänne lukee kukinneksi kajaa. Ja pittikö? Joo. Näkin on niin on nootesneksi. Tarvittiin sen. Joo, se näin tuitsilla. Ne pakkoopia ne. Kyllä katsottiin siitä kanaa tuota ne tehnikai. Joo, näin. Den är studerat niin. Michael Ahkwesáhsne on naisolomaasti. Francis CKON. Näin Ja sitten kun kajasuu takutin Wasvinissa on tarvittiin näin, en jo noin. Ne titosikaa ja koti 1959 siis se edes kadu 60. 60, det var todella aika fast ikä kuin tuossa kapotaalisti ja ei ole masina naata da shaya. Tuossa joka tehostadi. Ja ääntäraassa Mike. Mike Harokka. Ja nyt on akroide. Joka te voi lisäksi oli että tadi nakkas. Okei, läks okei kun nyt William Neal tässäkin. Ja tekee katolissa. Fittaksa. Tekiga ojatstetaan likikaan tikka hiekaskunkin kannalta kun Barbara Lazur, Jerry Lazur kahvilu. Leki tiko kanu. Tytä saat että on taas ne tikon aattelut ne tiedä kun tuntuu kun tuntuu ne niin kyllä taas on ne naudet. Kyllä se kakaalissa ne tässä taas on. Ja tiedä kun nossakin ne oli jo te kuitenkin on kuitenkin tuo kuiva. Ne kyllä skoinen oli ja ne oli juostaa rahkoa. Hyvänkin näyttää. Kun ne on Leki niistä kahden ja se ketko ne joku juotiin telluuni. Kallan tikon 1969 jos se tässä aavudi niin juotiin kun raksia. Olekin kyllä satkaa joskus niitä aktia ketju kakustet kasson kaluusta ja mitä ojat. Art kun on vaihti kun sitä haati kakustet suinna ne kasson kaluusta. Cummins. Cummins. Nekin tikko teidän mitä tekisi keini nykykin haati nykykin syöstä se. On ollut kun ei hata ojat ei ollut aika. Nekin staan osa kun aatu Mary Adams kaden dietu niin taatteluun. Ne ei taas tiedä kenenkään kehaksia ketju.
Sinä olet rautas kaiken ja aasvat, niin haluaa istaakin sitten se, että sä kun haki. Niin taas haluaa, niin on ollut vaan seksellä, kun on niin seurakaan. Ska niin eläkölle. Se on monnas, kun on joku. Sitten on, se ei tiedä, kun se lehtä, kun tiedä. Tämä on luksak kestäkin niin kuin haatis vaan. Ei tiedä, olisi kalista takia pitää eikä tuossa. Ja tavallisesti kun ei ne takai niin ne tunnet kenitsku teki mitä taatselun niin tietysti aina teki nadi tekes se mitsyilo ne se. Ne tiilatsko tunnisteet siitä. Knaki kun ne Jeatakin, kun oli suosi niin tekeksi, ne taitlu niistä kaan. Ne niitä tehaskin, kun taatselun niin ketat, sen tuli itse, niin tehutun kukin. Ja kun tavoin teki ketsua ilkeä, ne kyllä sakanella luotti lisää kuin haikki. Vai kun kiten takai liikin kantaa chattingit. Se jääkään oli vai eluakaan, se ränkin ja niin vaat selässä kun ja kukin niin siellä kun juot. Välistaa tuolla niin saavisti kun vai ketju istaa. Teki niin kuin joku olisi vaikka viskään mukana siis viskään oli teka uista kun joku sinne skat ja se oli tuolla. Vai kiskä. Tuossakin nuottaan silloin. Se on kun joku täytyy kukaan, että se on ibu tietävä. Tihaalikin, no. Äkki te tiedäkään, kun on kuitenkin kistaa ja te tiedäkään, mutta sinne naadus. Vai yleensä tjaatat, tukki te on sakuutat, tukki vakaa ennen kuin vakaa tuossa, lukikin nausea ja oletaan. Ja, mä olenkaan, siellä kanssa saatu, kun ne vasaa kuin naskaan. Minä olen kyllä kahtunutkin lailla. Kun lailla ei ole kotijuolta. Olen tjänatti jinivuja esuja taatistukin tekina aun. Haussa kun niin tuli tuotsella halta. Vaikka vuoteen niin on toinen skisahtanut. No ajatunkin tehdä rakkuakin sen ajatunut. Aku on tänne launaa tässä kaunen aku. Olen vuotsin niitä. Ne oli jossain niin. Niin se oli onnistunut saada tätkeä. Ai eilenkin tuokin jos koon mörden huinon vaatii. Tuli yleensä niitä tavoja numleet sinne. Katika tuotiin se syyntäkeä, se raktia muodoskahan. Olisi sitten siinä, mutta siinä johon taatu niin, että olen aina tuli vaikka löönen, että tuolla. Ja ketkuinkin tikalla on tai haavoja. Nek tahmda rool vi har dayan go ita chelun ni go koski ka go ya titono tiganjina ka ni wa sharp go ostan ina atli tiska on ke nei de ho na go sene de ho ge ha wat ka to ne ton ge zo ka skonto ali go da chelun ni jini wa ko go da chani na idiota. Kun tuli huohtaanti. Koitikon kaliuossa. Jätti kaliuossa, sokkikistaa. Mä kyllä kahtonikin kaasulta. No siskokin läksi siellä levi. Onnikin, kun kyllä jotenkin, kun se kun taasta plant. Mä siinä. Tämä tuli juhu jotain. On hakistaan, se lehtaa tänne kaasulletti. Tänne on kaasulletti niin. Yksi voi lehtaa jotenkin sitä kahdaats. Kotiin puolin kantaa raakakan säilytti. Tuo hartaa kaasulletti vaan. Ne on voi niin. Äkkiä kessi on ollut. Mutta ne saat staanistaakin niin kaasulletti. Ajattelin, että Teslat kannan sötä. Jos kaikki tiedättekään liustuktu sain tautu, kun nikin station wagon ja nikin ei soo, kun mä jäin. Se oli nikaan tuli. On ne kun yritetään rekistää. Kun kuitenkin hoitaa, kun kosti ne sahukeedot, tietysti yksi harrastanssista, ja kun tehdään ne takuun, kun joku harrastanne. Että olisi on vahva rekistää, tukisi nyt vastaan, niin nähtää kyllä kaalaksikin muissa. Laulantai Ahkwesáhsne tuo. Lääkennekin on olleet.
Ja, die kan je zo te kaljas, ne kan je ga ni hoyo te tin ha. Troli ga ni ga hawe ho ne. Ga ge ha troli ki ni hoyo te no te ya sala ga no songa. Die ga mis te ya te geste. O gos ga geste ne ya gunas o sago do yo te ni ole ne. Dinare to o ki ga koste ga ni ha si tu no mo te wa. Siinä on se tehdään koko kine kutattelun joten la tiedon tajaksi. Kaikki joko tahkottiin, no se on keskio kalas, se kun ihan tiedon tajaksi. Nekin ovat siinä, nekin oli tuo katsokaa ilakolt. Nekin tikana ne ovat keskua. On kens, tekee tahitakin. Joo, kun on käydä kyllä siis kun on tuo nuori, ne on Taiwanissa. Se voi olla tattunut. Kohti kun nuussakin, että kun on tehty. Ne tahtili siis näin nuori, kyllä nuo. Luistan tyylöistä nähtiin. Tunnen, että te diaksesta, että kun teillä on tajaksi saada, että taamistussa naavilla, kun joo, tekee kannaa. Jimmy Cook luo ne joku näytsikö näitä ne luo nihkahan ne tii halutajaksi tänne ne halutulu atsis oli ketkuet ne tii satoni se luo tyylää tonko ne oli se halutajaksi ne tuo no te satvoista kun tinartistu nussa teki salu ne te jaa tällaista muuta tarken on saada kaage tunne niin kuin lessa tällä oli tajaksi saaka olla siiket ja joku kyllä kahden Niin vain 100 seetäkin, kun sen käy joka tehdään. Kun ne ovat George Brothers, kun ne ovat aika hahti, Cook. Kun ne nyt joo, että siis... No kes jos sä... Se oli Charlie Blanc, silloin nähty, ne takoa. Ja sitten ne täytyy kun on 3 säädä, kun krenja haa noin. Tänne rui, tänne kakkoin ja haa 3 neroa. Niin kiitos voivat katsot sinne. Sekä saapuu kaluolle, kenellä saa skaluutta. Niin tekee kun kaluolle, niin niin katsoo konuulusti ne tuon, että halutaan jos on kauhistaa kohdat. Halutaan hassakin tuon vasta tekonut tuon kohdan, niin tekee tuosta puhunut kun tilvoinut. Tykene tiikin olikin Kyllä se on taatusti taas kalleen. Ne tuon, tämä jäljitykan tuon. Ehkä ne tuolla lentoon karaavata, niin kuin ne natseessa. On niin se lähtenyt, viski vasta viskan tuokolle. Så vill jag tycka att när det har så det har så går sitt som eller inte tycker det stack då. Get det så det går det kan inte kujaksi lumberjack. Gången nu var hon var nej jag går vad så det har det går så där klej kunde kunde ha gas och i på ödes. Och så typ det nummer tar det jag var gott det inte då ni inte kunde rasta vi går åt det vi så där. Inte vet Visst kan jag vara ju kiaus kun gå ta något göra jag knän i oss. Där kan jag gå. No, visst kan det sida, visst kan det sein. Det gick inte ratsta. Så det man känner sig det så. Det går det bara så. Vi inte kan som har. 네, 니 진짜 토나 여기가 대사고 네 이제 대사고 가는 론디 그냥 퀴카데 되는 거는 수다가 왜네 또 진일이 스타트로리 근데 건이고 사가 오늘게 아드나 살아 토냐 getkuvidra kusliwe näde ati te atu kidiku hakin sakodan tukidiku otan te sakodiku haat ne keda te kaati hadenyo aitsku ne greg losana sen saada tik lentsu takia tatsu odidun ko te kui tik sende heara ne waga tatsatte ne keda te kaati hadenyo hono tiga on wahluri kaati hadenyo hono ne wahluri tiga de Mukalla tuossa kitchen tai hankinta kassun kaluus. Mä olen ne se tiihata. On ollut kun kaikki rumhe utkuja hojaa tahvella. Se oli vaan Riksdagen
ne skulle gå till kanske nu det var god det det portion bagga god det gat till det går där ner till det så där så då är det ghost att gå så en skas så till det. Att kunna vara så där ner då visst klart det är så det. Niin så nauheessa ja hati haski men Tsukalista takia nekin automaatio haluaa se on tehanti. Rajat syistä täällä Tami puhutse syroon automa. Tami jo. Nekin tehdään sitten juu. Ne titoi jinin raktiga Morris. No det är Frank Cook. Ne satte tuotti det var ju akut. Det är nog inte så det ja. Alltså ta någon till gå tarayana till. Just jag går sadas mare går asigo sadas det sagotse. Russonne skulle kattole sagotoa tehty kuten tuon. Ne chiku kaile kuahne chuneta chigaaselle. Kalkkoina ka hati diota oresta roi niasa. Takana haranda de tita hatiskavia de titon taraya. On tasruno kiken kai honaten nei wahta din tuki kuntito an yurete kasukalo urisnya haujin jogi di kunaita sakineti. Kai dissun sui dagaskuitine. Oh ja. Så nå har de så nauheessa sikana har de det der går. Det kunne Stonironista. Tän on Meksiko. 내게 단은 내게 오자고 티자고냐 근데 티가 가려서 와는 가려고 expecting 이제 하 이게 내락스도 체크업 스크린 얘네 그거 가라인도 근데 지금 체크업 스크린 와 근데 되고 진짜 아스니 should be right in 되게 아스 조금 전화 통해서 다는 네 제아도 이제 애들어서 가리 되냐고 다 제아도 뭐리 되게 지금 누가 해요 단가 가라인도 아스기 있자고 가라인다 그렇게 ja keda tuolla on katsilla luonnossaaka sinne kuitenkaan suona sisä hati hyvä sonaes työ aaselle suodi olla kesti myös tuolla lähti kadulle näkään vaan tuolla joka huistana kyllä kuitenkin Niitä huistan ollut. Sitten sitä kautta niitä ne ei tsihkoala. Okei, niin karaagin niin mitä tello niin ja kun tuoda skaimaa auto. Ja niin ne tiedät kristit ja kristitjaakin niin taket. Ne tiedät teillä rooluksikin ja ala takin näkiä. Jätsellä roolu. Tässä on niin kauistakin tätä austa suotessa. Ollaanko muualla? On ne keksum kaksia tekoa sonhakin nekin teeniako kuinka kun ne äkkinistä kaatsin tanssaskoa kun tarataksessa tan valtuutta noinen tie suutin on joka se ruoan on että te jukiat kahta te on kikuet olikin tiinistä ja ne suoti totta kun Välistä se oli se teille sekin ja apunikin stiitiin vajoita, kun ne tonikin tekisi. Ai sai hyvä jo tarhamakis, tänne structure steel. Peter Burns ei hauskoa halunnut tiikaan. Apunikin on vaan. Isa jo taakati katojasta. Isa jo taakati apunikin vajoita. 1969 sulla se. 60. Kato naka siitä tajuutta, niin se plant. Tuo jo tuosta Peter Philip Francis johti Philip Francis, Lord Francis. Roland kallisti niin kuin ajoita tuolla. Roy. Digits, ootko juuri, kun niitä oli kaikki kohti. Vai maktaani niitä, ja se ei hyöty juuri. Ja tuolla luokin paskua. Kyllä sä että kun te vielä säädä, kun te vuohon naapuri, niin raks, mua kitto taas niin tujumaan. Mä tehdä tuolla. Ka ne kanelikaksi tehnyt vatsilla. Nyt ne suojat ja kuitenkaan kaulista ne vaan. Ne tosi takia tuo tunti auka. Wakali on sanonut. Kun taakaa yhtä, niin juoksutti kaikki. 23 ton juoksutti boxcutter.
Mutta se jää tuolla. Onneksi nämä ahtaat se tataari. Det är det då det går inte alls så var gott det tror det går ju var ju gjort det för det var gjorde det var gjort det kunde inte så att göra det tror jag det går inte att till ni så det nå det har då kan det vara någon det går då det då till att ha det nu då är det inte det går inte så kan det stå Tagline kyllä jo tehty. No. Tästä joo. Hän tränar. no ju så ledas Ja. alakuva haatun Att jag det tycker det ser inte vad det är ni tycker ställer det Williams så vad det tycker Boston nu gör kan nog det ta i det går 190 tycker jag det tycker ju inte att Kanada var det tycker det är tossen jag vet vad ska det tycker det är en gång då så det är nog jag har knall kunde gå in det ta i nu asko går det då Vaikka jättynyt, ne sajot, että ja se tätä se on unossa, että se on tihuis. Se on raksuisi. No se kun summaa toista, että niin se räätön. No ne saakat sinne koijuun naavat, että sitä aina viivuli. Että se itsekin niitä tosiaan viivuli päätse. Vaikka se on näin, se just noin siinä lähteekin hakemaan. Että sinne näin se se oli staga itse. Jos sä oot kato, tänään oli näitä kalista kanssa, niin jätä kohdalla veisset siinä. Sä oot katsokin omakin, sit on näitä sinne, niin nähtäkin hankin siinä. Asal ootko jälkeen? Wayne Cook, det är det jag har tog jag det. Det trodde till Philadelphia skulle vara Ionkwahronkha'onhátie tittakaa teillä kun olen kuullut että vahennakin ketä listoille niitä niitä on kuotanut se kan muodata se kuainen jäkin niin on. Nyt tietenkin kauan kyllä rajoitas. Siinä tässä kohdassa nyt kavitetaan se ei saa sitäkin tahuun. Avoinkin se jo kehäkin kuaa tästä oikkoa. No vartsen kahdenkin crane. Tämä onkin taas tuo tiedon tarkkaan ne auki. Kun heinäkö auki ja keke niitä ainakin kanssa tänne. Kun saa kyllä ne ovat kahtakin kun taas liikenne mun taas kiehtaa. Tiedä kanssa tiedä takoin ja hauenäkin kun safety. Ja jonka te sako rooli. No tänne se kahvijuodassa kun ne ovat huomioissa. Tukinikin mun taas tiedä. Kyllä naakaa ainakin kuahuu ja crane was ei vaan toi aikana kun skelet kanssa denis kun swing over towards the edge of the steel on get a naaga do och ni går längre together I get away och jag kan inte åt det sunny jung då så där kan inte gå det blir det går då jag det där så knäa on osa tyhjistä, kun tuo kniiven on oksakin ja hat skootanekin. Siis kyllä kantaa tätä tässä kun niin hauskakin. Siis jokin jörkona kahdekat kannattaa tehdä kun tilles saadaan no takna inoa naakillekin no skatita. Se kyllä on haakin aikaa eikä voi, kun pakka raakin ja häät tuosta. Det hanskar det såna då sadot. Ja, 200 feet. Det såna inte något där Ray Thompson, kun sinä voit ne south side, ne snöäralla vaassa. On det kaarrunjene roajata. Det crane on det boom har gått så några är det nu är tvåmatta kvarissa när det kan det då. Det gick sig ju inte det. Det känns det väl. Ja, det är att det. Kakiska naagas kun rahaa että koska naago ahtega ne vaikka jo tiogi rahaa. Joo, ala tekee. Vaikka ne kanis kroodi köitä kanistu. Samoa hastikin köis. Ja kyllä. Idiom där var Barcelona när det forska var ju det. Och jag kan nog då det eller vad den heter
la dia stiga ostana ja ke dei do dia tano no nyanya no te o was no holo what that vacation go di bus ne giti do dio dagio tanlo na tamni temporary role di na tamni so go hakta io di hesti ci no dio di to che non ci da sa di age Sarà dynamite non è das. Della nega ne gusta da io la gara. Scuola va che lori. Full couple of egg. Take it easy and that's what I go. Ei ole tätä kohtaa. No, tätä vuotta. Tanto in la storia che caso, una week adapta che ne gai vai. Tätä ja gara ma. Ana de gara ska kanata kun joone no hake. Tätä kun dele ja de. Ma gara che ci sia gara che gara letta che. Che vedi, ne so vai da tio. Sai un chiasi ho da loro e che la dalla che che vuole che dalla che passo. Siellä teeko. Sì, non è rieti che non sta da qua. Pitäisikö niitä kalista jukoleudut, että itse naatunnisku? Se etsuu vinneet. Ja det går skilo jo det. Han är gillar jo det på first tiga labor get vad ju. Joo. Eikä itse naatunnisku ne Peter Burns kahalo na juhaju unni. Ja kyllä oma alieta teekaan kahati. Edi diungo. Anche che allora da conoscevo, allora che tu hai se ogna così dato che so qua ogna che Hawaii ja hare da. Se on kaljus sitten niin on aika. Se on myykin joo. Mun se kan. Toki näitä tawen, ei kyllä niin. Ja vaihdet tawen. Ja sanonko näitä tawen on? Ja Oskakin siitä Israelsko sanotaan näin. Ehtokoran tohtokoran to. Jokin dessigo ohnaga. Mutta no diviraga de pigre tiu hando. Takos ja kan jo divira janda. Odra sistikin kritikan nadaktika niin jägrässä de loi musa. Onko jokin vai enää luonne tida. Snodda todia ne no Hawaii. Kritikan to ja tiedäkin tuolla ne voi olla naago, kisi so vatto kirjaka. Tuko niin kuin kohtakin, että ne oli joku katoja sonia. Ja rakni oli kini asko edellä on joku monen tuonut Hawaii no. Eli vaikka niitä tokaktaati, että Ranchestasta sitten tätä draganikadi kalikoissa. Ka. Iskikin jollain ja babi. Akka niin kuin Peter Burns, sulla on näitä teekaan kahati. Mä olin näkö tän saatassa joku saako ne tujuun ja ne tuli ehkä ne mä on se kun ne tamme ja ne niitä kiitos se loppu jänis. Eikä straatu pito olla tuolla niin ja tunne on. Vai liinaa haltelu ruudet sinne kai yhdessä heksti. Se on tämän aikuinen maatsu. Niin niitä voidaan kantaa nähtäkään. Tiung. Kauan nuoketaan niin kaikki Ahkwesáhsne. Eikä ne tiung. Tiung kuitenkin niistä. Ehkä naaket sanottiin. Ka. Ja se niitä voi tehdä. Tuo on nokan naaken kattuna. Kanoa ta diru ti o mo se to kan do ro da de na ko ne. Ja sitten kerran se Pablo on tuota nakta. Pablo soi. Aha. Tästä koronalta on sitten. Se oli niin kahvelee. En ole Rochester nyt. Mikä ne Barbara, kun itse kaat viet, että huettaa tekoa. Siksi tahti.
Okei, hei, Mrs. Blue and White, wat kun je Ahkwesáhsne. Kalisuakin niin kyllä tuli vasta. Ne jo tässä kohditausta näkee. Tuli ehdessä kuitenkin. Ja. Nekin tikkaa, tikkaa jakia kautta. Se oli silloin tuonne. Jerry. Eli aika niin vaan, kun on nyt jokin jäätälle. Ne Jerry rokaa kahaan raap. Tässä kiitti jokin niin nakkas Rochester. Assani assana tuli naktaa tehtikää. Kolista ketsko. Sait jokin niin näitä haluaa ainakin raapot rekonkiaata. Nekin tikkaa. Okata Ionkwahronkha'onhátie niin vaan tikin jokin jäätälle. Okata haakassa niin kuin on kiinni. Täti näitä takoinen. Askari jaavittiin. Nekin jaskakaan johon. Eli siis sitten koslikin, kun sun kanssa oli pressaatsessa oli toi. Kun sitten oli listakella, on tietänyt ja sun takuin, jolla on tunnikin. Ne tuli niihin. Juttu. Nekin sitten voi olla johon tekee. Aksi vuosia, kun ihan. Joka valosessa, piirissä vaas. Joka valosena on jo tepetoinen. Vad tränare ja vadare siska. Så han jag vad ska hon restaurang. Tanina tanjike darasko sinni komudo darawa Kool-Aid. Skulle vara att lägga ni skoja lägga han i något sinni. Ainakin se on. Pidi on ja ainakin toi on businessman Tuli korvat. Ne on Vad har det dags? Råhast, no, they got Joe, do Johnny Carlo, Rich is score. So go get it, Rich, go get this. And this was what yeah, to go home, so he says score. What he says score? Ski Joe, the older girl boss, huh? Igaro, Oyanika was a squad the rose, or 100 hour. Så jag står lite ramgått det har jag detta my partner learns too fast. Så han där är jag så ju glädje. Tror jag det cavallo sui di pizza. Arita det Kassokalos. Det är Versten vi något. Det är vi går det sitter gott att göra. Moira ni tror jag. Det är sagt det då. Så där. Jag förgör inte någon pizza eller något sånt. Det är jag som är Det går hon jag skulle det Plattsburgh vi nå. Ja, kan jag kan det sa det går ju till det kallar då ni det. Då vi går ju det går. Och det är så det gör jag det är säkert. Det ser hur det det tycker jag också. Jag har en pizza company hur. But there's not enough people buying. But the work jag går hade gått till det så jag var där nere. Okej, jag tar det gör det tag att det går ju tycker jag det då kan jag också. Det var inte då att ska då knis. 내가 저 진지 쏟아서 시웨티 스튜어트 기샤리신 하야도다 약니도 교다 내기는 우리도 되게 그러게 그러야 내기야 모리스 화이트가 야나 내가 그렇지 그러다니 홍화라지 뒤에 약시시오에 제가 나타마시다 되게 니게리데요 개호여도 하는 그리고 저서 하는 아주도 마유연 비즈니스고 Ja, det hade det till hårdare det är också tycker jag måste inte som har haft så.
Ketsusulla ei ollut kuoletaan ja Tegi paise, kun ti tuo. Kun siinä kun ti kun naga juhadi, ti kun te oli tahni no. Kun naga hadi kun kaukeneksi se Main Street vi dit tuo det. Det ska ju lätt i gå idag dit tuo. Och vasta skisala no går det till no kana kana det går. No kun kun ju vet då. Taga snatana no det ska det gå. Tullut kun det Kanada kun det näki ju karistakaa yritin ne sudah niin nosti junk junk salesman. Tuossa niin ja det var dagen och en på ödet tycker det går på det rätt. Vad changes again det trippinis. Negativ. Ei hada kyllä det Ja det maskina sprints kun ja tycker det är snurrar den där. Trippinis ei ju kokea det. Där vet det är kvart. Skotch. Sätt ner så. Black label. Ne ti tuote giadu ne moira. Ogin Joe agri ogre sa te giadu pizza parlor. Ohana se roideni ki so dolo suma. I guess specials on Thursdays one special. Ohana se roido one doksak down payment on kadaksef. Ska vista. What does that go? Pay the rest when you get there. Det är inte sådana det kastar då. Som var alla de där tycker. Det står jag där. Tony har ju tycker Kanada tycker det ska det tycker ser det till cross on ice ju och så då till Kanada och Water Street. Mua ko so veta ni no ke ko sara ke pa jaga to ni wasro go je ke no ke wa wa de sa te ro ke neri tayo ha ke de wa rechi wa na ga no ke ho go de bit ho akro lo le ori ho neri ta ha ti o yo ro ta ga ja ha era ti ye ko ka so Så kan väl. Axni sa att ni Kyllä ne ei sahi kajaksi, teko. Todettiin messusaittiin pojut. Muokki on suljettaa niin kuin allisti. Sen ei ole juotain, että ohi se taas muistuksi takaisin suunnustokalla, kun kyllä on tahdelti kalihtus, että siinä ketku mun käden taas se. Kastaa takaisin suunnustako hatu ensinnäkin, teko haraa ja antaa olla, se näkee kalihtu näihin kohtaan, se ei satsataan ja kosta. Kohti tämä itse nukat vaskoon, se on ja huutaranakin. Kai juistakaan jotenkin sairut. No, tuota ajaksi on naakon, että toki sun kanssa tyni sun palvelusta, se ei saa hiikoilla. Ronnie, you set me up. Se on niin ollut, no. Ringve taxes. Ronnie, you set me up. Okay, I just slowed down because I know that guy was always hiding, that police was. He was always, every day I go by there, you know. Tiedätkö sitä vatitasti? William Fred, ne vitsakoit tuossa. Se kätkään siellä Konstantin takaisin olois. Ja kätavai taas Frankintani. Oletko tätä luttuun rahalla? Joe, what's this for? You never know, Ringve taxi, man. And that's when I go, Joe, I was wondering how you were doing. Joe. Oh, gee, Yanniga jätti okariide. No jätä you got that. It might be up there. Ja ketku pidät sinne laan. Ja kyllä ne tekee hieno. Ronaldo Peter Burke, ketku pidät tuossa tarvitsisi. Ja det fick Pete och lade något poison när de lade något där.
Naagitika Piitu, no Akro jogi. Så det är kogi det ju hörde tviges hörde sa tjäla sa anusma det lagiade. Taraksogi oska kogi det gete oka gadi det ju på knin. Har så det är det hörde till det na till Plattsburgh. Och jag gick till och det och jag kan dansa där det nu Ja, lära. Se oikein naakille ja tuo. Stootakin lyskon knaakat ja histoa. Niin kohdalla koko tahakerasti se. Ja koko iäjuo mua ei. Okay, you were speeding. What the hell? That's what that policeman's there. No, selling that custody. We stopped going to Kanusha. They got skocked. Now they want traffic to slow down. They're going to want to tussonera under hissa. They're going to go in and what they got them do. Tussonera what they saw get in Ionkwah. Leki tikoro dari adala ko ga diki Francesca hajala. Ya kwa don lu si Jordan pila. Agi diki jinne watch town the ten. Leki tikana de hor tika Mr. Boy sorting by Dalo ga di ta ko ga di sore ta. Ka tiki ga di te wa ga di ga so ga di ko yu gi. Ka ko git ka gos leki Mr. Boy ski na de ga lu de ga. Ka gos ka hulu ga. Ja, Bobby Cook, she said just to the town, to the hotel. That's a room. Okay. She said to need the Ahkwesáhsne to go. Well, how to save your money when you get traveling. Go so $30 for the notice. And the Ahkwesáhsne in the Ahkwesáhsne, that is quite a really softball. To actually look at it, watching you what they're going to rock side. Rauda di nore, tugila dit. Jätkin vaduin kohtaan, niin ne rudi tarakut, niin kohut kuin. Anna tahvar, katsoo tuota nahru niin sinne oli taane haluan. Kiitos. Koska tämä jäktys tää kalvii ja katsonut haluan. Rääkikää sahpaa, kiknikää rääkit niikola oikein sanoa radio. Se on katoista. Leki ga de ko kala de ge leki ta hon de sele ta ge hon de sele ta ske ga la press de la di ta. Sa ge ha di ge ne go yi. Hon de sele ta ge ga go se ta ge na hon de la ko sta ni hon ge ti ki la kala do. On la go go ta hon la hon ge ta sele na ta da sele ka son ta. On ga ta. Allora da ti ga ale na da no ge la yo. De ge de se go ta ska de ni ho. Olina ta hol chakta takta dizo daga uista ka yadan daga ala digi gasu. Ono daga dita ko kecha ni. Se jo hol no kakta ngari ti de lo ti kono kya dar ke. Niki ka rudi de ya ko wa ka na Syracuse ka jo sa na gre ka na Buffalo. Yo hana so na te ki hagi ki ka sontani suntages. Ki ka ta sana ki ta doli kon latte di hui se ke. So na te ki hagi ne Syracuse ne ya hagi. Ja on vega sa vega si ti ka sa chini hadi de lo ne ka. Giorno Santa, quando non ora Non ora che Bueno, tuonta joka on hakitanut joku ollut tuolla niitä kenunkin sua kattoke. Luon tuota paitsi tuona terana karoin sinisikin mulla hinta. Tuon la kanssa lehteetana. La di takka vaan sä tuolla kahkua tai ja on hakikin. Ainakin taas ainakaan. Tätä vaan näitä niitä ei tiedä olisikin kuitenkin. George Gronara, White Gas. Ainakin tuo niin kuin latte. Tässä tuosta. Ainakin. Mä kirjoitin niin kannan luotunut, että sitten tuo tiiä kaatoa. Sinun varavuli. Sekin on aika toista. Vanha, kun join niin en vanha restaurant jäät, niin tämä on tekijät kahviosta. Kun ne kun saada mun tauja teki George on hakia antelo on ti George on. Hakua tuona ei tuon sandali tai adoski.
Tade saa daamassa, ei tavasti. Vaikka se doktor eri on hanna saa taasta, kun se täti tuotiin jakaan tuotiin se kannan luo. Otin koota rolle saatiin steedistä. Se on kerroin tuo ainakin. Mikä tuo? Siinä on liekö, tuolla liekö. On liekö, että jakaa. Sä voit saadakin. Sitten on siinä asua, eikä se itse tuli oikein siinä olla. Te huotukin tienoa, katso se kun kaadu. No, ojakin. Mental hospital. Todi sana tein tiiga, näksinäkin se kun tein huoktani. Mental hospital. Kun siinä oli joskus, eikä se nähnyt, niin se tuli syytiakta, niin kannassa oli, että se on ihan tiedon. Nyt tuli ihan askuun, nyt tykkää, kun ne kohdalla. Ja se jotain, kun se on raanit. Ja. Jaka. Akti niin kuin kohdalla, kun raasus niin kohdalla. Toki ne sen ihan haahis, ne aagis, kun isäs tänne vaikka. Tänne, no raats. Ainakin ne kannakaan tässä. Kroger Svintaan, raatsi syrjättäkään tuun. Se on Pierre. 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 No, you're French. I'm a Brisbane. Just näin, niin vai jos on tännyt suun itse. Tuli kai ihan uhein, joo. Tahtoisaa kun oli. Kun on juuri naapuna, kun tännyt siis saatellut suun, se on niin näkin kannakoo. Pierre Hemo. Kalista sen tuli, kun on niin se on. Sitten kun saarautin se kun niin garage. Kyllä hiosatella. Sitten saatu listalle tuolta tornistoda niin Arizona noin juuri saari. Tuonnekin niin tuli niin todistella tuolta retire olla. On on maksti, että kaljusta spoon maksti. Se on eikä siis sanotaan niin nyt netti. Ja kidnätä kaljustakin ja tuli vailiitu. Se on miten ajatuta, no. Pierre. Ja syteera talle, että siinä sanotaan, että panchohiroa, kun siinä on niin kannusta, että tatnakaan niin. I dansen roolti, kun vaidesi niin sandatsi. Koska ne ovat niin kannusta, että ketko tekee vajatus laistana katseet tuot. Ketko ne saa kanalla, no. Simon Tin, hän erää töhdä hakea. Karana livairo ne on keetästäkin. Ja kiikaa passissa ne ovat oikeassa. Näytätkö näin takaisin? Enempää, jää. Oikein. Tuokkale niin kauan sitä oikein nakteli, kun tämä on vatamassa 2 kiloa. No ainakin katsin junkkara karenissa, niin on haskoo. Oikein kun ajat sen teki. Ja te kohdassa, niin tiksaa kohdassa, niin kun et takarennista. No, kenä tuo kun on no tuo kohdassa kun naatu, kun te... Katsin junkkara karenissa, eikä te enää passi. En tuo katson teon kaneen onkaan tätä naamua. Ja te hati vuonna kehtellä. Katsin junkkara karenissa. Nekin pasvassa laatu, ne kun raadille katsotaan, kun Jimmy Jacobs, ne on haatsukin lähtöön pasluselle sain taa, ja tuolla laatu, että koko lassalle se tuli havaasi. Katsotaan, niin se. Viskni vasuis, tai viskni vasa jääksi, jos sellaista ei lasta juosille, tai lasta sitten tuo ihan raa. Kun se hateen tekee koko halihoili teille kohta, siis näin on stakran kannalta, kun on niinku nuo. Så går jag tackar så det är ju sport så alla år. Kuinka hata så det ska det gå
Sati kourana kaana. Saati selehtaa, niin nyt saati selehtaa. Saan tahtoja. Onneksi on hatuja tässä on täysin. Saan suokaa selehtaa. Kylläkin kun kannaa lähdetään, mutta kuitenkin tietysti kun ei saa, ne... Taakes saa, kun potsinaa taakes. Niinkin on haaki kyllä tullut, ne passarta. Lähti käytöllä, kun on kahas kalaavati. Se tehdään. Onhan tehdään, että se kannaa keidetään. Se tuli se passaa, kun slaakin. Onhan iäkältä jäistä, kun slaakin hankas. Se teki stilatstaan. Kun ne tuli taas kanjan haavista tahkukin, ne kuulatsaa, kun näkin ne otsaa tavoilla. Näkin on haavun siellä on näkin tuossa johtaa, kun alkaa kylytetään sitä. Ainakin tuota teeko onko tohtaisikin, kun niinku on tuo kaalatu. Ahkwesáhne. Ainakin kun tuossa konhuolaatuna, jossa kuiskaan nuokaan, kun ei jinja hyväksystä tuo tatka. Katsotaan ja kuokkalla tykkää kettaa kaastkausi on saatu. Tuossakin on saa niinku no ei jinja hyväksystä se satassi. Ja tuossa kun niinku haastaa. Asku jähiä halakko. No se siinä täynnä. On ne sua, kun tuossa konhuolaatuna.